koko valtakunnassa on tehtävä verollepano. Kaikkien on mentävä ilmoittautumaan siihen kaupunkiin, josta hänen sukunsa on kotoisin. Myös Joosef lähti kihlattunsa Marian kanssa Betlehemiin verojen maksua varten. Meidän pitää löytää majapaikka yöksi. Hei, kysytään, olisiko tuolla tilaa. Selvä. Mitä asiaa? Olisiko täällä tilaa? Vaimoni on raskaana ja vauva syntyy pian. Haluaisin auttaa, mutta valitettavasti talossa ei ole tilaa. Tuossa seuraavassa talossa voisi olla tilaa. Selvä, kiitos tiedosta. Mitä asia koskee? Olisiko täällä vapaata huonetta? Ei, täällä ei ole enää yhtään huonetta vapaana. Kysykää tuolta seuraavasta talosta. Selvä. Olisiko täällä tilaa? Vaimoni synnyttää ja olen pahoillani, mutta meillä ei taida olla tilaa. Mikä vain kelpaa? No, meillä on tuo navetta, mutta ettekä te sinne halua. Haluamme tietysti, kiitos kovasti. Menkää tuonne, siellä on puhdasta heinää. Maria pääsi lepäämään. Sinä yönä Maria synnytti lapsen niin kuin enkeli oli heille luvannut. Hän kietoi lapsen lämpimiin vaatteisiin ja pani hänet seimeen nukkumaan. Oli yö. Kaikkialla oli pimeää ja hiljaista. Betlehemin kaupungin läheisellä niityllä oli paimenia vartioimassa lampaitaan. Älkää pelätkö. Minä ilmoitan teille ilosanoman, suuren ilon koko kansalle. Tänään on teille Daavidin kaupungissa syntynyt vapahtaja. Hän on Kristus Herra. Ja tämä on teille merkkinä. Te löydätte lapsen, joka makaa kapaloituna seimessä. Jumalan on kunnia korkeuksissa, maan päällä rauha ihmisille, joita hän rakastaa. Silloin tuli paimenten eteen taivaalleen sotajoukko, joka ylisti Jumalaa laulaen. Nyt maailma kirkastuu, tuikii tähdet Herralleen, myös aurinko jampuu, kumartavat lapselleen. Tulkaa väki nyt laulamaan, on poika syntynyt maailmaan, tulkaa laulamaan. Tulkaa väki nyt laulamaan, on poika syntynyt maailmaan, tulkaa laulamaan. Mennään Betlehemiin. Siellä me näemme sen, mitä on tapahtunut. Sen, minkä Herran enkeli meille ilmoitti. He lähtivät kiireesti ja löysivät Marian, Joosefin ja lapsen, joka makasi seimessä. Paimenet kertovat Marialle, mitä Herra oli kertonut. Kaikki, jotka kuulivat paimenten sanat, olivat ihmeissään. Mutta Maria kätki sydämensä kaiken ja tutkiskeli sitä. Paimenet palasivat kiittäen ja ylistäen Jumalaa siitä, mitä olivat kuulleet ja nähneet. Kaikki oli juuri niin kuin heille oli sanottu. Idän tietäjät saapuvat Herodeksen linnaan. Missä se uusi juutalaisten kuningas on? Näimme hänen tähtensä syttyvän taivaalle. Tulimme osoittamaan hänelle kunnioitustamme. Silloin Herodes pelästyi ja kutsui koolle kansan ylipapit ja lainopettajat. Ylipapit ja lainopettajat tänne. Missä Messiaan on määrä syntyä? Juudan Betlehemissä. Sillä näin on ilmoitettu profeetian kirjassa. Kirjoituksissa lukee: Sinä Juudan Betlehem, et ole suinkaan vähäisin heimon valtiaista, sillä sinusta tulee hallitsija, joka on kaitseva Israelia. Menkää sinne ja ottakaa asiasta tarkka selko. Kun löydätte lapsen, tulkaa ilmoittamaan minulle, että minäkin voisin tulla kumartamaan häntä. Kuninkaan sanat kuultuaan he lähtivät matkaan.
ja tähti, jonka he olivat nähneet nousevan taivaalle, kulki heidän edellään. Kun tähti tuli tallin yläpuolelle, missä lapsi oli, se pysähtyi siihen. Tietäjät näkivät tähden ja heidät valtasi suuri ilo. He menivät talliin ja näkivät lapsen ja hänen äitinsä Marian. Tulimme kumartamaan uutta kuningastamme. Toimme hänelle lahjoja, kultaa, suitsuketta ja mirhaa. Kiitos. Paljon kiitoksia. Silloin Maria kiitti Jumalaa näkemästään ja kokemastaan ja kätki sydämensä kaikki päivän tapahtumat. Sitten tietäjät lähtivät. Unessa Jumala varoitti tietäjiä palaamasta Herodeksen luo, ja niin he menivät toista tietä takaisin omaan maahansa. Minä ilmoitan teille ilosanoman, suuren ilon koko kansalle. Tänään on syntynyt Betlehemissä poika